No niin, hyvää iltaa kaikille ja nyt on outo mappi. Tuossa sellaisen mappilistan Suomen tiilipiiput. Eli kuulitte oikein, tiilipiiput. Tää helvettiä. Tää pelataan nyt tämmönen. Varmaan ihan niinku kuitenkin normaali mappi. Eli joo, eikö niin, tää on tämmösiä niinku, joo tämmösiä, totta. Meillä on 2 minuuttia aikaa, vai ehkä se on liian vähän tähän, mutta on pahasti, että täällä on Stora Enso Varkauden tehas, joo. Tämä on tuttu. Mä itse asiassa mä tiedänkin, missä mä ton on tuttu, mutta mun pitäisi löytää tämä, niin mä en tiedä löydänkö mä tätä niin nopeasti. Miten nyt tämän päin tämän homma on sittenkaan? On tässä mennyt monesti ohikin tuttu paikka. Kaikki nyt on tehtaan tällä tietä, kun haisee joka on kauhea paska. Enpä osaa hahmottaa. Kyllä niin väliin. No, tässä voisi kyllä kadunkin kahtoa, mutta... Satakunnan katu, etteikö niin? Me lähdettiin täältä. Eikö ei, se olikin eri katu. Ei oo puutalo laitettu mikä katu tuo. No, eikö se tämä niin voi olla tämä? Joo. Mennään muuta kakkeiksi. Okei, ensimmäinen 5000. Oli helppo, koska oli tuttu. Mutta nyt sitten toinen kohta. Tekninen keskus, opetuskeskus, okei. Mistä täällä se piippu on tuossa? En tunnista piipusta, kun en varmaan kyllä yhtä Suomen piippua tunnista. No niin, tämä on paha. Nyt vaan sanotaan, tästä ei kyllä tule täysiä pisteitä. Ajatellaan ruotsin kieltäkin, ai. Martti, kato perhana Martti, terve. Eikö tulla oikeesti ole mitään? Rinnekodin tie, okei. Okay. Eikä et oikeesti umpikuja ajettu, ajoinhan minä. Eli missä on tämmönen? Tämä on kuitenkin... Myös tuossa HSL-logo tuossa. No tuo juttu. Eli Helsingin seutua on tämä. Niin kuin minun nyt infon perusteella. Mutta siihen se sitten jääkin. Hoitokeskus. Majakka löytyy. Kaikki on, mutta... On selvästi silti kuitenkin syrjimmässä tämä LU, se on Länsi-Uudenmaa, eikö okki? Oh. Sekin nyt kertoo, että no Länsi on tämmöisen, mä oon tänne muutenkin sen laittanut tänne päin, että ei tuossa niinku mitään uutta infoa mulle oo. No, kuitenkin kiva kohta, se on aika rajallista, mutta... Niin, kuitenkin. Annan tänne Espoon seudulle, koska tälläkin kuitenkin menee tuohon HSL. Ai, se oli nui ylhäällä, okei. Okay. Tähän kiva kohta. Vaikuttaa hyvälle mapille oikeesti. No niin, sitten onko meidän piippu tuolla vai? Vähän käytännössä kuin normaali kaupunkimappi, mutta vähän eri kohdissa olla, ettei olla aina keskustassa. Okei, tässä nyt saadaan info, jos olet tästä kadun nimi, että onko... Okei, ei ole kaksikielistä. Tämä alue näyttää tällä vähän tämmöiselle... En sano sitä köyhälle, mutta... Ei ehkä niinku kalliimpia taloja kaupungissa ole. Noniin. Hotel. Mikä hotel? Aokkas. Akkas. Hotel Akka. Akkas.
Kahvila löytyy. Minuutti aikaa, hei. Junat maihtuu, olisiko Riihimäki? Se on juni ja tunnettu juna-asema tai näistä junahommista raiteista. Siinä mä laittaisin, ei mulla ole kyllä mitään infoa, mutta siinä mä laittaisin, kun ei mulla mitään vihjettä ole tässä. Akaa, voi vitsi, missä onko se Pirkanmaalla, mä en yhtään muista nyt. Kuulostaa tutulle, mutta... Joo, 30 sekuntia aikaa löytää Akaa kartasta. Ai, ai, ai. Tuo kuulostaa tutulle, vai onko se tuo Ukaa, ei kai sit. Vai sekoitan tuohon, se voi olla. No oliko se Pirkanmaalla? Mä en yhtä, että mä ei kyllä näytä yhtä tai Pirkanmaata, mutta... Toijala, ei. Mikä on Toijala? Jos saatte, se on täällä jossain. Mä en tuolla. Kato! Aika monen sniperi tuli nyt sieltä. Löytyi Toijala vikasekunnilla, sitten mä painoin vaan kartasta se, missä mä ajattelin, että se on. Niin kahtokaa alle kilometrin päähän. Tällä lukee, että Akaan tori. Eli... onko tämä Pirkanmaata? Eikö tämä ole tässä? Oh, Pirkanmaata. Mä sanon, että se on Pirkanmaata, mutta se on niinku Toijala yhtäkkiä. Joku tämmöinen kriisi tällä, että ei tiedä mikä se on. Onko se Toijala vai Akaa? Mutta hyvin meni. Tosi hyvä. Nyt tosiaan, jos joku kyllä katsoo sitä saa enemmän kuin minä pistin, kun tunnistaa tuo Akaa aika nopeasti, niin varmasti aikaa ehtii. Mutta tuolla on piippu tuolla puskan takana. Tämä nyt vaikuttaa toista Helsinkiä ennemminkin. Tai joku hetkinen. Tämä linja-auto näyttää, että tämä olisi joku Turun auto, mutta... Nyt se niin häviää tästä heti. Niin ruotsin kieltä myös on, se ei yllätä. Eikös tämä Otto... Tämä näyttää niin tälle Turun bussille. Niin kuin Föni vai mikä se on. Sen nimi. Helsingissä on kuitenkin sinivalkoista se, niin kuin Tampereella se. Minusta just mä oon Turussa käynytkin, tai ollutkin pussissa, se oli keltainen. Niin tässä on vahva epäilys on Turusta, mutta minuutti aikaa. Ja mennään tulla aivastus. Ja tulikin, ai ai ai. Sori, ei voinut pidättää. Olen pahoittunut kaikille. Mutta niin. Toivolan kadun kulmassa. Tällä ei niinku mitään oo. Mutta Turusta on niinku 100 varma. Oliko paikallisen ikännekin kannattaa jotenkin, jos sitten jotain tietää, niin aika paljon pitkällekin voi päästä tässä pelissä. Mutta kuitenkin täällä paljon niinku isossa kaupungissa liikkuu näitä. Joo, en mä niinku aika loppu, mutta... Ihan tuo on kaksikielinen ja tuo Turku. Tuo bussin väri, niin se kertoo, että se voi saada tällä... Joo, alle kilometrin päin. Se oli taas hyvä sniperi. Ja viimeinen kohta sitten. Onko tuolla... Onko merta vai onko tuo... Onko vähän Jyväskylässä se? Nyt en osaa sanoa, mutta... Nyt pitää pitää joku kylttiäkki ja joku semmoinen kadun nimi, onko se kaksikielinen. Tuossakin on vain hikinen yksi bussilinja. Mikähän on tämä vaikka? Mä menin umpikujaa. Täällä on vain yksi. Voiko tämä olla Jyväskylä niin oikeasti? Jotenkin tuo näyttää tuossa niin se... Mikä on järvi siinä onkaan? Joku Jyväsjärvi vai mikä se on? Siinä näyttää samalle tuo. Ei puhuta, että näkyisi tuolla metässä Mäkitorin näkyy se hyppyri. Mutta ei oikeastaan niin mitään muuta infoa kyllä ole. Sekin on ihan arvaus. Mutta kun tämä isompi kaupunki on, missä ei ruotsin kieltä ole yhtään.
30 sekuntia, voi hittoa. Mä tuskin mikä Tamperekka on. Mutta tavallaan jää sitten Lahti tai Jyväskylä. Ei, mä oikeasti en tiedä yhtä. Mulla on pakko olla tuo Jyväskylä, mikä tulee kannan mieleen. Siinähän on niinku tämä järvi tässä. Mutta ei ollut. Okei. Okay. Otetaan niinku vastaan tappi. Se oli Lahti. No, mä sanoin Lahden ääne, että Jyväskylä tai Lahti. Siinäkin on nyt tämä niinku vesijärvi tässä tämä. Ja me oltiin tässä, että mä ajattelin, että Jyväskylässä oltiin niinku tavallaan niinku täällä ajattelta oltas. Tai tässä. Mutta niin, ei voi mitään. Toinen vika kohta kusi, mutta muuten oli hyvä kartta. Eikö vaan katsokaa, mitkä tulokset saitte sitten. Tai no. Tää on varmaan niin nähnyt omat tuloksia, oman ja minun, mutta katsokaa muidenkin tuloksista linkistä vielä. Joo, kiitoksia, hei hei. Palataan.